tosissaan viime keikka meni sillä lailla, että kaksi bändin jäsenistä ei päässyt, kun toinen oli töissä ja toinen oli tiputuksessa. Sama kaava jatkuu. Meillä viikonloppuna studio. Yksi ei päässyt, kun on töissä, ja toinen kaveri on sitten lasaretissa vaihteeksi. Nyt se on minun vuoroni. Se on kielet ostettu ja nyt ollaan Tonin kanssa itseämme virkistämässä hyvillä mallasjuomilla ja vinkseillä. Aamen. Siinä on hapu. Saa. Kuoleva uros. Menettänyt viriyliytensä. Ja nyt sitä pitäisi viedä studioon. Tänään on se päivä, kun Niko sai lääkkeet. Ja Kalle myös. Vitsi, kun on seksikä. Tässä on varmaan se sama virhe tässäkin. Tänään on se päivä, kun Toni rupesi kuulostamaan hyvälle. Sinä mursu. Tässä on, mitä Toni yleensä käyttää. Tässä on, mitä oltaisiin voitu käyttää. Tässä on se, mihin päädyttiin. Hyvä fiilis kaikille ja seuraavaksi katsellaan yhteistä aikataulua laulupäiville. Ehkä vähän ruksataan kitaroita. Toni, mielipiteet. Sanaton on fiilis tällä hetkellä. Kyllä oli vaan niinku, siis kaikki vaan natsas. Hämmästä musiikkia. Oh.